Moro! Mä oon sammanlahti. ja tässä tulee vielä muutama lisäsanainen Valko-Venäjän ja Venäjän hybridioperaatiosta Puolan rajalla. Ja siitä ikävästä tosiasiasta, että ikävä kyllä meidän sisäministeri Maria Ohisalo ei näytä ymmärtävän, että mistä tässä hybridioperaatiossa oikeasti on kyse. Ja se kävi ilmi eilisiltaisesta Yleen A-studiosta. Katsotaanpas. Ehkä vielä kiinnostaa kuulla noin, niin kuin kokoomuksen näkökulmasta, että sielläkin rajoilla tällä hetkellä eurooppalaisista kuvista nähdään, me tiedetään, että sinne rajoille on kuollut lapsia, siellä on heikosti liikkuvia, huonokuntoisia ihmisiä, naisia, niin onko kokoomuksen näkemys siis se, että nämäkään ihmiset eivät voisi hakea turvapaikkaa Suomesta? Suora vastaus suoraan kysymykseen. Ei. Suomi ei voi ottaa ketään hybridioperaation osapuolta rajan yli tänne turvaan. Ei vaikka kuinka heilas, kuinka huonosti asiat. Se on nimenomaan tämän hybridioperaation tarkoitus, että tähän eurooppalaiseen suojakuoreen meidän rajavalvontaan yritetään tökkiä näiden itädiktaattorien toimesta aukkoja, ja jos niitä aukkoja löytyy, niin niitä ruvetaan sitten hyödyntämään. Ja mä tiedän, mä ymmärrän, että siellä on naisia ja siellä on lapsia ja siellä on kaikkia hätää kärsiviä. That's not the point. Nyt on aika kovettaa sydän ja ymmärtää, että tässä on paljon isommista asioista kysymys. Nimittäin, jos me ruvetaan ottaa sieltä sitten niitä naisia tai niitä lapsia ja niin edespäin, niin aivan niin kuin kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo sanoi. Nämä ihmiset on humanitaarisen katastrofin keskellä, Pelinappuloina, jossain isommassa pelissä, johon tässä viitattiin, ja sinne raja-alueelle pitää saada apua. Mutta samaan aikaan se viesti pitää olla todella vahva, että Euroopan, Euroopan kanssa ei voi toimia näin, koska muuten sillä rajalla voi olla 100 000 tai, tai vielä paljon enemmän ihmisiä samassa karmeassa tilanteessa. Siksi tämä pitää pistää poikki. Ja Eurooppalaisen hybridiosaamiskeskuksen Jukka Savolainen sanoi, Eli uhka on suuri ja minä sanoisin, että potentiaali nyt sitten, me ihmetellään tässä sitä, että siellä on muutama tuhat ihmistä piikkilangan vieressä, niin kyllä potentiaali on sitten paljon suurempi, jos aletaan oikein työntää ihmisiä jostain. Jos me ruvetaan pelaamaan tätä peliä Venäjän hybridioperaation säännöillä, niin me hävitään tämä peli. Jos me otetaan niitä muutamia naisia ja niitä lapsia ja muita, niin siinä on kannustimet Venäjälle ja Valko-Venäjälle lennättää nimenomaan niitä naisia ja lapsia sinne meidän rajalle. Ja niitä on niin paljon ää, siellä lähtömaissa, että meillä ei ole mitään mahdollisuutta pitää heistä kaikista huolta. Ei anneta hyvän tähden kannustimia näille itädiktaattoreille raahata yhä useampia perheitä ää, keskelle ongelmia. Ja, ja tämmöiset kannustimet tulee nimenomaan siitä, että jos täällä vastaanottajamaissa ministerit, vallanpitäjät avoimesti sanoivat, että no eikö me sitten kuitenkin otettaisiin, niin ei otettaisiin. Ei ole syytä alistua tämmöiseen ä, toimintaan. Esimerkiksi Die Welt on saanut selville, että Suomi ja Saksa on valko kautta tulevien siirtolaisten pääkohteita täällä eu -ssa. Tämä on tämmöistä eu ja todennäköisesti NATOsta tullutta tiedustelutietoa. Niin. On aivan selvää, että miksi juuri näihin maihin ollaan tulossa, koska täällä, täällä yritetään olla aivan liian höveleitä tämmöisen hybridivaikuttamisen edessä. Ja tämä, nämä kannustimet poistuu sillä, että Suomesta sanotaan selvästi, että ei, tänne ei pääse osana hybridioperaatiot. Ja sillä selvä. Mä voisin tähän itse asiassa lisätä, että tämmöistä meidän kriisikestävyyttä äh, aika paljon parantaa se, että me siirrettäisiin tämä turvapaikanhakujuttu juttu sinne lähtömaihin tai lähtömaiden lähelle. Että se siirrettäisiin pois esimerkiksi Suomen rajalta, koska silloin tämmöiseltä hybridioperaatiolta äh, vietäs aika paljon tuulta purjeesta. Eikä, eikä tota, äh, Putin ja Lukashenka niin voisi lennättää valtion, äh, valtion tuota lentoyhtiöillä porukkaa lähtömaista tänne meidän rajoille, härnämään ja, ja tota, osallistumaan hybridioperaatioon. Jokaiselle teistä, joka kuvittelee, että tässä on kyse vain muutamasta sadasta ihmiskohtalosta meidän rajalla, niin, niin kyse ei ole siitä, vaan kyse on paljon isommista asioista, paljon pitkäaikaisemmasta hybridivaikuttamisesta ja, ja tavoitteista, joita me ei oikeastaan vielä tiedetä, koska no, oletettavasti Putin ja Lukashenka ei ole niitä meille rehellisesti ääneen kertoneet. Mutta esimerkiksi Lukasenka nyt uhos, että valko ja pistää maakaasutoimitukset säppiin. Ja siinäpä sitä sitten ollaan talvella, jos tulee kylmä talvi. Muutenkin energiahinta on ollut koholla. Euroopan maakaasuvarastot on ollut verrattain tyhjinä ja niin edespäin, niin edespäin, Jos tulee superkylmä talvi, niin me ollaan aikamoisessa kuseessa täällä. E ei, ei me voida olla lämmittämättä taloja, eikä, eikä tuota, jos meiltä loppuu energia, niin koko meidän yhteiskuntarauha on oikeasti vaarassa. Ja tämä on todennäköisesti se, mihin, mihin nämä meidän itädiktaattorit pyrkii. Tämä, tämä kaasuasiahan on ollut siis vaikka kuinka pitkään tapetilla. valko ja on ennenkin käyttänyt, no tietenkin valko -Venäjän ja Venäjän välisissä kiistoissa on käytetty maakaasua lyömäasena, mutta niin kauan kun ne putket tulee tänne Eurooppaan ja Eurooppa on ne kaulansa ympärille ne, ne kaasuputket sitonut, niin, niin tuota, me ollaan ne, jotka kärsii siitä, siitä jos tuota, tilanne eskaloituu liikaa. Nyt on aika suomalaisten poliitikkojen tipauttaa ne suomut silmiltä ja, ja ruveta ymmärtämään, että, että ei... Ei me voida alistua hybridioperaatiotte edes. Se olisi viimeinen virhe, mitä me voidaan tehdä. Surkeinta mahdollista ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, mitä me voitaisiin tehdä. Ja jos te kuvittelette, että Venäjä tai Valko-Venäjä on jollain pyytettömillä ja hyvillä aikomuksilla liikenteessä, niin suosittelen lukemaan esimerkiksi tämän Venäjän vakojaverkosto-kirjan, joka on siis aivan. Oivallista luettavaa ja aika mielenkiintoisesti valottaa sitä, että mitä kaikkea Venäjä esimerkiksi näillä vaikuttamisoperaatioillaan, miten sillä toimitaan, mitä tapahtuu, mitä tavoitteita on ja kuinka laajamittaista tämmöinen vaikuttaminen oikeasti on. Mutta vielä kerran, nyt ei missään nimessä saa antaa tuumaakaan periksi näille Venäjän hybridioperaatiolle eikä Valko-Venäjän hybridioperaatiolle, vaan näiltä hybridioperaatioilta on suljettava rajat ja sanottava tiukasti, lähetettävä tiukka viesti ulospäin ja erityisesti lähtömaihin, että Suomeen ei pääse osana tämmöisiä vaikuttamiskampanjoita. Et ne hoidetaan sitten jossain muualla, ne, ne turvapaikkahakemukset ja muuta, mutta osana tämmöisiä operaatioita tänne ei yksinkertaisesti pääse. Mulla ei tällä kertaa tän enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Sammo.